No niin. Bam. Ja nyt. Eleppo. Eleppo. Siis. Telekä taas huutelee. Vähän jotain randomia. Mitä? Ei kun niin, tässä tulee niin paljon damaagea vaan liikkeeseen. Ja sinne. Jumalauta. Se voi olla, kun se on se Juuson vikahuita, se on se. Niin, laskeekohan se jotenkin siitä. No, mäkin. Ei, mullehän ne eliminissä tuli, eli se oli se jälkeen. Niin, joo, joo, totta. Ja yleensä se laskee environmentalit niin sairaan isoiksi, et huhu. Vittu, tää on paska peli. nyt saat olla kyllä vähän pihanen. Se on ollut. Pikko, harvittaa niin paljon sun puolesta. Ei pysty. Et ole mahdollista enää. Ai vitsi. Joo. Kiitos peleistä, täytyy mennä. Kiitoksia hyvä. Peleistä. Yes. Ole hyvä. Katsellaan. Moro. Moro. On se kaunista. Mä haluat juu, mä oon kyllä kova reikä. Mä ymmärrän enää. Se on vielä niin helppo lusilla saada noita play-up the gameja, että... Tos tuli vähän mieli hyvää. No ei tullu kyllä hyvää. Vähän tuli. Ei tippaakaan. Vai vai.